No Kalpa sen takia, että täällä on tosi hyvät puitteet treenaamiseen ja pelaamiseen ja tosi hyvä valmennus fysiikkavalmennuksesta lähtien ja sitten tämmöinen tekemisen meininki ja rento ilmapiiri, niin täällä on hyvä olla. Tälle kaudelle saatiin paljon uusia pelaajia, jotka on ihan vahvistuksia tälle joukkueelle ja tuovat semmoista monipuolisuutta meidän pelaamiseen. Ja sitten saatiin innokas ja ammattitaitoinen valmentaja ja joukkueen tavoitteena on parantaa peliä kevättä kohti ja runkosarjahan on tosi pitkä tällä kaudella, että katsotaan sitten mikä meidän sijoitus siinä on ja sitten keväällä on tarkoitus pärjätä vielä vähän paremmin. Tavoitteena on tietenkin auttaa joukkuetta pärjäämään ja voittamaan ja sitten omalta osalta niin johtaa tätä porukkaa semmoisella esimerkillä ja kokemuksella.